sunnuntain tulilta. Unohtui mainita tämä varsinainen erikoisuus tästä Karjalan paistista. Elikkä pinaattia oli tällainen astiallinen tuolla hävikissä, niin ostin sen ja ajattelin, että se nyt lisätään tuonne. Niin se on nyt tuolla padan päällä sitten. Tästä näkyy pinaattikökkönen siellä. Sen makua sitten iltapäivällä ihastelin. Siellähän se näkyy. Sitä tuli sellainen reilu köksy siihen päälle.